Hyvää perjantai-iltapäivää tänne Helsingin kirjamessuille. Me ollaan täällä keskustelemassa sellaisella otsikolla kuin kritiikki julkisuuden paineessa. Tässä mun kanssani on mediatutkija ja sukupuolen tutkimuksen professori Anu Koivunen ja kriitikko ja taidehistorioitsija Mia Hannula. Mun nimi on Maaria Ylikangas ja me ollaan järjestetty tämä keskustelu tällaisen Kritiikki näkyy -hankkeen voimin. Kritiikki näkyy on Suomen arvostelijain liiton ja Koneen säätiön mahdollistama 3-vuotinen hanke, joka pyrkii edistämään taidekritiikin asemaa mediassa ja myös kritiikin monimuotoisuutta. Ja jälkimmäiseen keskitytään tässä keskustelussa. Tähän keskusteluun liittyy meidän verkkosivuilla kritiikkinäkyy.fi julkaistu artikkeli, jonka Mia Hannula on kirjoittanut. Sen otsikko on "Kenellä on mahdollisuus toimia kriitikkona? Monimuotoisuus edellyttää kestävien käytäntöjen luomista koko alalle." Aloitetaan ihan tämmöisellä kysymyksellä, että millaista kritiikkiä sä teet, Mia? Joo, kiitos. Nytkö? Kuuluuko? Tämä toimii. Joo. Mä oon taustaltani taidehistorioitsija, eli leipätyökseni työskentelen visuaalisten taiteiden ja visuaalisen kulttuurin parissa, ja kriitikkona puolestaan toimin pääasiassa esittävien taiteiden kentällä ja erityisesti tanssin. Millä tavalla sä kuvailisit sun työskentelyn rakenteita? Joo, eli tämä artikkeli, jonka Maaria esitteli, ja haluan heti ensimmäiseksi kiittää Maariaa tämän artikkelin toimittamisesta. Eli se artikkeli on aiheesta, joka vaatii tosi huolellista toimituksellista työtä, ja Maaria on tehnyt sen mahdolliseksi. Ja kiitos siitä. Rakenteita. Mä edustan tässä keskustelussa ehkä, jos ajatellaan sitä karkeata jakoa, että kriitikkoina toimii yhtäältä nämä media-alan ammattilaiset ja kulttuurijournalistit, jotka tekee monipuolisesti juttuja. Ja sitten on me keikkailevat avustajat, jotka tehdään leipätyömme muualla ja sitten tehdään niin kutsuttuna asiantuntijana sen tilaustyön ja siinä se. Siirrytään sitten Anuun. Minkälaiseen ympäristöön kriitikko tällä hetkellä työskentelee kirjoittaessaan tekstejä? Et meillä on paitsi media, niin sosiaalinen media, joka on ainakin jossain määrin kiinnostunut myös kritiikistä. Joo. Tämä on tosi hyvä ja tärkeä kysymys, koska kun Mia hienosti niin kuin tavallaan osoittaa sen, että osa kriitikoista tekee työtä ikään kuin instituutioiden sisällä, osalla työyhteisöä jollakin vakiintuneilla julkaisualustoilla, niin kuin ollaan jossain lehdessä tai jossain mediayhtiössä, ja se kritiikki ikään kuin ilmestyy siellä alustoilla ja henkilö työskentelee niissä puitteissa. Ja sitten on olemassa niin kuin freelancereita, jotka julkaisee eri paikoissa ja kritiikkiä julkaistaan monituisilla alustoilla. Se, mikä yhdistää näitä kahta ryhmää, jotka niin kuin lähtökohtaisesti toimii hyvin eri tavalla tai voi kirjoittaa hyvin erilaisiin medioihin, on se, että kaikki julkinen keskustelu tänä päivänä on alustoitunutta. Eli iso osa kritiikkiäkin kulutetaan erilaisten niin kuin somealusta jakojen kautta, ja sinne niitä sekä kirjoittajat itse tietysti jakaa kritiikkiä, että sitten nämä julkaisualustat hakee lukijoita sitä kautta. Sitten jos jostakin syntyy keskustelua, niin yleensähän se syntyy sosiaalisen median alustoilla. Ja silloin niin kuin ei ole olemassa mitään yhtä somea. Tämä on mun mielestä, niin kuin, että jos tavallaan alustat, siis sosiaalisen median alustat, yhtenäistää ikään kuin sitä kritiikin kulutuksen kenttää, työskentelipä henkilö mistä taustasta käsin tahansa, niin myös sitten, ja siinä mielessä tasapäistää, niin sitten taas käytännössä
se, että miten kritiikistä keskustellaan, minkälaisella alustalla, niin se voi vaihdella suurestikin. Twitter on hyvin erilainen alusta kuin Instagram tai joku keskusteluketju jollakin, jonkun Helsingin Sanomien keskustelupalsta voi olla hyvin erilainen kuin sitten taas joku Facebook-seinä. Tietysti sitten siihen somekeskusteluun vaikuttaa suuresti se jako. Eli että jo, minkälaisella, se on ihan sama kuin se, että se, miten kritiikkiä lähdetään lukemaan digitaalisella kulttuuria, niin kuin tavallaan sanotaan nyt ihan siis Helsingin Sanomissa tai sitten jollakin kritiikin erityisalustalla, niin se, että miten se on otsikoitu ja asemoitu ja kehystetty, niin se vaikuttaa siihen suuresti. Se sama niin kuin jakokehystyshän on todella keskeinen sosiaalisessa mediassa, mutta sitten siihen vaikuttaa se, mitä mä niin kuin mediatutkijana tai mediatutkimuksen kentässä erityisen paljon puhutaan, on, että kaikilla somealustoilla on erityisiä tunnearkkitehtuureita. Eli niissä on niin kuin tietyn tyyppisiä koodeja siitä, että minkälaista keskustelua siellä käydään tai missä sävyssä ja minkälaisilla tavoilla. Tämä tekee niin kuin tästä koko kuviosta hyvin niin kuin moniulotteisen. Joo, kyllä. Siis siltä ehdottomasti kuulostaa ja erityisesti siltä, että on tavallaan myös hirveän vaikea ennakoida, että mitä sille vaikka omalle tekstille tapahtuu. Mutta ennen kuin teksti edes tulee julkaistua, niin kriitikko, joka työskentelee freelance-pohjalla, niin tekee totta kai yhteistyötä toimituksen kanssa. Millaista kokemusta sulla, Mia, siitä, että minkälainen rooli toimituksella ja toimituksen ja freelancerin yhteistyöllä voi olla kriitikon työssä? No mä oon tehnyt, se riippuu toimituksesta ja jos nyt ankkuroidaan keskustelu siihen artikkeliin, jossa mä puhun päivälehtikritiikistä ja laajalevikkisestä niin kuin sanomalehtikritiikistä, niin siinä avustajasuhteessa tavallaan se on hyvin ohut, tulee tilaus ja sen ottaa vastaan ja sen jättää uutiskoriin ja se on siinä. Mutta sitten kun puhutaan tällaisesta haastavammasta aiheesta ja pidemmästä juttutyypistä niin kuin analyyttisemman ja kriittisemmän otteen mahdollistavasta julkaisusta, niin se kyllä edellyttää ja vaatii toimituksellisen tuen. Ja sitten myöskin niinku sen kriitikon aseman, että kun puhuit, mä jatkan siitä kysymyksestä niinku rakenteista, että jos ajatellaan se kriitikon työsuhteen kautta, että mitkä ne mahdollisuudet toimii, että onko työsuhteessa vai tekeekö sen yhdellä juttupalkkiolla, joka voi olla 100 sen päälle ja sitten niin kun se on siinä. Se on hyvin määrittävä tekijä se työsuhde, missä se tapahtuu. Ja sitten mä oon niin kun se artikkelin tarkoitus on just kun puhutaan kritiikistä ja kriitikoista niin kun ikään kuin yhdenmukaisena ja mä oon halunnut niin kuin avata sitä keskustelua siihen, just siihen kehykseen, että mikä raamittaa sitä kriitikon työskentelyä ja mahdollisuuksia kirjoittaa, mitä kirjoitetaan, miten kirjoitetaan, niin se on sitten se laajempi kehys ja tahot, jotka määrittää, mitä kritiikki on. Ja sitten, että kriitikosta, kriitikous on niin kuin helposti se tapa, millä siitä puhutaan julkisessa keskustelussa, se on niin kuin erikoinen hahmo. Ja mä huomaan itsekin varjon nyrkkeileväni sen niin kuin sellaisen stereotyyppisen ja helposti kärjistyvän ja karikatyyrisen kuvan, että mikä se kriitikko on. Ja se on lähtökohtaisesti aika hassu hahmo. Ja sitten kuitenkin se, että kun tietää, että kriitikkouksia on monia, ja tapoja tehdä on monia, että ei tunnista ehkä sitä hahmoa, niin kun, mikä sitten julkisessa keskustelussa piirtyy. Ja toivoisi, että olisi niin kun, useampia tapoja tehdä ja moniäänisempää kriitikoutta. Tässä mulla onkin jatkokysymys Anulle. Että kun kritiikkiä tehdessä prosessi on monesti just sellainen, että kun
kun ihminen kirjoittaa teoksesta jonkun arvostelun, niin hän totta kai tekee sen persoonallaan ja suhteessa siihen omaan kokemukseen siitä teoksesta. Et siinä on niin kuin tiettyä henkilökohtaisuutta ja intiimyyttä siinä prosessissa, jolla kritiikkiä ylipäätään tehdään. Mutta julkisessa vastaanotossa kriitikko typistyy helposti instituution edustajaksi. Siihen tulee tiettyä kasvattomuutta, että se ei olekaan enää vaikka sillä tavalla, että Mia Hannula kirjoitti näin ja kommentoin sitä näin, vaan kriitikko sanoi sitä ja tätä. Niin mitä tässä prosessissa tarkalleen ottaen tapahtuu? Että koetaanko se kritiikin instituutio niin voimakkaaksi ja kriitikot niin vahvasti sen edustajiksi, että kriitikko on jotenkin helppo anonymisoida? Tämä on hirveän kiinnostava asia, jota mä oon niin kuin miettinyt, kun mä oon yrittänyt seurata myös tätä hanketta ja niin kuin tavallaan sitä, että mitä tapahtuu sille, miten kritiikkiä luetaan ja miten sitä käytetään. Et se varmaan yleiskuvaushan on se, että se on samalla tavalla fragmentoitunut ja murtunut kuin ylipäätänsä mediakäyttö. Mutta sitten tavallaan myös niin, että kun että siinä käy ikään kuin, kun, tai mä en tiedä, tämä mun hypoteesi olisi tämä, että kun kritiikkiä kulutetaan digitaalisten jakojen kautta, niin ainoastaan niin kuin murto-osa ikään kuin ihmisistä seuraa jonkun tietyn kriitikon ikään kuin tavallaan tapaa lukea ja suhteutuu siihen jollakin tavalla refleksiivisesti tapaan katsoa, että tykkään yleensä semmoisista teatteriesityksistä, joista tämäkin kriitikko tykkää, tai siis että tämähän on hirveän tavallinen arkinen puhetapa. Se on niin kuin pienempi määrä. Sen sijaan paljon isompi tavallaan, voi olla niin, että tämän digitaalisen jaon kontekstissa yhtäkkiä niin kuin annat ymmärtää, Maria, että tavallaan instituutio korostuu, että tietyllä tavalla kriitikosta tuleekin kasvottomampi. Eli tavallaan se tekstien irtoaminen jostakin julkaisuyhteydestä sellaisiksi irrallisiksi kulutettaviksi asioiksi, niin tavallaan voi tuottaa sellaisen semmoista niin kuin mielikuvaa, joka ei ole tietenkään empiirisesti totta, mutta että tavallaan, että on olemassa kriitikko isolla koolla. Mä en tiedä, onko se mihin Miakin viittasi, jolloin tavallaan siitä kritiikistä niin kuin samanaikaisesti tulee, niin se jotenkin muuttuu kasvottomammaksi. Ja sittenhän se ikään kuin, koska se rooliutuu. Ja tämä liittyy siihen, että media on kaavamaista, toisteista, ennustettavaa, noin niin kuin ylipäätänsä rutiininomaista. Keskusteluilla on tietty muoto ja niissä on tietyt roolit. Niin kriitikollakin on aina tavallaan kritiikkiä koskevissa keskusteluissa se niin kuin tietty paikka. Mun mielestä tässä voisi niin kuin hyvin käyttää kaikkia tällaisia niin kuin kerronnan analyysikeinoja, että jos meillä on konflikti tai draama tai joku erimielisyys, niin siinä on tietty määrä rooleja ja tavallaan kriitikko on jossakin paikassa siinä sen kriitikkoiden kautta. Ja sitten voi olla niin kuin erilaisia syyttäjiä tai vastaansanojia tai puolustajia tai tekijöitä ja niillä voi olla niin kuin erityyppisiä asemia siinä, mutta että siinä on tämmöistä roolittamista ja se on sillä tavalla tietysti kiinnostavaa, että kun mä sanoin, että freelancerit ja hyvin heikossa niin kuin työmarkkina-asemassa olevat niin kuin prekariaattikriitikot ja sitten toisaalta niin kuin palkkasuhteiset työntekijät, niin ne tietyllä tavalla näillä somealustoilla ja tässä mediamaisemassahan niin kuin tavallaan muuttuu kaikki samaksi joukoksi ruumiillistamaan sitä kriitikkoa isolla koolla. Niin sitten kuitenkin tavallaan lukijat myös siinä mediamaisemassa olettaa, että kaikki samalla tavalla edustaa instituutioita riippumatta siitä, että tuleeko niin kuin vahvasta niin kuin jollakin tavalla turvallisesta positiosta tai turvattomammasta positiosta. Mä en tiedä, onnistuinko mä artikuloimaan tätä, mutta musta tästä on tämmöistä kiinnostavaa niin kuin tavallaan tasapäistymistä ja kasvottomuutta niin kuin samaan aikaan tapahtunut, kun on tämä kritiikin niin kuin fragmentoituminen ja erilaistuminen. Joo, kyllä. Kyllä toi kuulosti mun korvaan varsin jotenkin avaavalta. Ja tätä vasten voisikin ehkä pohtia sitä Mian artikkelin otsikossa olevaa kysymystä, että kuka voi toimia kriitikkona, että kenellä on tavallaan niin kuin mahdollisuuksia ottaa esimerkiksi just se niin kuin freelancer-positio itselleen. Mitä se tässä nykyisessä keskusteluympäristössä sun mielestä edellyttää, Mia? Niin, jos puhutaan niin kuin, että julkiseen keskusteluun osallistumiseen niin kuin kriitikkona
jos puhutaan siitä, niin julkinen keskusteluhan se on työtä, että jos se kuuluu omaan työnkuvaan, mutta että jos on työsuhde sellainen, että se niin kuin mikään ei tue sitä niin kuin alkaen niin kuin palkkioista ajankäyttöön, että jos se julkisen keskustelun osallistuminen tapahtuu täysin omalla ajalla päivätyön päätteeksi viimeisenä tunteina puhdetöinä ja sitten se on myöskin niin kuin siinä on hyvin paljon tätä nykyään kuormittavia piirteitä siinä, että miten se tapahtuu ja millä tavalla media tuottaa sitä niin kuin keskustelua. Turvattomammasta asemasta käsin siihen keskusteluun osallistuminen on todella vaikeaa, koska silloin ottaa riskin aina, että siinä koituu johonkin vaikeuksiin. Ja sitten Anu nosti tosi hyvin sen, niin kuin sen että ne asemat puhuttaa, roolit puhuttaa, että se asia, mistä puhutaan, jää ehkä sen alle, että kuka puhuu mistäkin asemasta käsin, niin sillä on enemmän painoarvoa kuin se, että joku avustava maakuntalehden keikkatyöläinen sanoo jotain. Et siinä voi tapahtua tämmöisiäkin käänteitä. Mä oon semmoisessa tehnyt nyt pari vuotta vetänyt semmoista tutkimusryhmää, strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittamassa tämmöisessä isossa tutkimuskonsortiossa, jossa pohditaan dataistumista ja alustoitumista. Ikään kuin tätä niin kuin isoa muutosta, joka niin kuin läpäisee kaikki alat. Ja mä oon itse, niin kuin, mä oon taiteen tutkija taustaltani ja humanisti sielultani, mutta mä oon niin kuin päätynyt tämmöiseen tavallaan niin kuin yhteiskuntatieteelliseen lähestymiseen. Mä ajattelen, että tämä aika pakottaa meitä miettimään työn sosiologiaa. Samalla tavalla, kun meidän on pakko miettiä ikään kuin tekstityyppejä ja lukemista ja kirjoittamistyylejä ja kommunikointia, että mitä sille kaikille tapahtuu tässä niin kuin, juuri tässä niin kuin digitaalisen jaon maailmassa, jossa kehystyksiä ja konteksteja on vaikea havaita ja tekstit vaeltaa niin kuin helposti irrallaan ja näin, niin mä oon niin päätynyt tällaiseen vetämään tämmöistä ryhmää, jossa ollaan pohdittu sitä, että miten julkiset ammatit muuttuu, kun ne alustoituu, kun työ alustoituu, kun yliopistotutkijat tekee yhä enemmän erilaisilla alustoilla töitä, poliitikkous tapahtuu erilaisilla sosiaalisen median alustoilla, kaikki niin kuin poliittinen informaatio, kommunikaatio. Sitten me ollaan pohdittu esimerkiksi niin kuin tätä kulttuurialan tilannetta koronan yhteydessä, että minkälaista on ikään kuin minkälaista oli tämä kulttuurialan liikehdintä liittyen koronarajoituksiin tämmöisessä niin kuin poikkeustilanteessa, mutta me ollaan myös haastateltu näyttelijöiden työn muutoksesta, josta osa on laitosteattereissa töissä ja osa on freelancereita. Ja me ollaan oltu kiinnostuneita siis tämmöisestä asiasta, kun tämä oli vähän tämmöinen taustamutka, mutta ollaan oltu kiinnostuneita semmoisesta asiasta kuin digitaalinen arki. Että kun sitä kautta ollaan yritetty päästä kiinni siihen, että miten nämä alustat jäsentää ja minkälainen rooli niillä on työssä ja elämässä yleensä. Ja tämä on kun mä kerron tämän taustana sen takia, että mä tällä hetkellä itse ajattelen, että nämä alustat tekee niin kuin meistä myös niin kuin jollakin tasolla kaikista erilaisista töiden tekijöistä samanlaisempia. Eli kaikki joutuu pohtimaan näitä samoja kysymyksiä, joita voidaan pohtia niin kuin jaksamisen kielellä, että mikä mahtuu työpäivään ja työaikaan ja jaksaminen. Sitten sitä voidaan pohtia yksityisen ja julkisen kielellä, että mikä on ikään kuin työnantajan media, mikä liittyy siihen jotenkin ei itseen, mikä osa siitä on persoonaa, koska siis juuri tämä niin kuin kriitikkouteen on kuitenkin liittynyt erityisesti se ajatus siitä, että ei siinä edusta instituutiota, vaan siinä niin kuin jostakin tietystä positiosta käsin artikuloi niin kuin esittää näkemyksiä teoksista, niin kuin, että se on semmoista keskeistä kritiikin eetosta. Eli se niin kuin henkilökohtaisuus. Ja miten näitä ongelmia sit eri ihmiset ratkoo? Miettii sitä, että okei, paljonko mun pitää puffata, promota? Paljonko mun pitää osallistua keskusteluihin? Saanko mä blokata? Siis näitä kysymyksiä miettii sekä ikään kuin taidetyön tekijät että poliitikot,
että erilaiset lobbaajat ja influencerit, kaikki niin kuin kipuilee näiden samojen kysymysten äärellä, myös me yliopistoihmiset, että paljonko pitää promota ja mitä pitää tehdä. Ja mä ajattelen, että tämä on, niin kuin, mä en yhtään yritä sanoa, että joo, että ei kannata keskustella kriitikoiden erityisestä tilanteesta, mutta jotain tässä on tässä alustoitumisessa, joka tekee, niin kuin, että meillä on yhteisiä kysymyksiä, joiden kanssa me pohditaan, ja mä en usko, meidän täytyy käydä niin kuin tavallaan työehtosopimuskeskusteluja, mutta sen, ja sitten meillä täytyy käydä näitä jaksamiskeskusteluja ja paljon somelakkokeskusteluita, mutta se ei niin kuin ratkaise tätä meidän julkisen keskustelun ongelmaa, että jos me halutaan, että taiteesta puhutaan, niin silloin pitäisi löytää tapoja niin kuin onnistua näissä olosuhteissa synnyttämään sitä keskustelua niin kuin mahdollisimman jotenkin monia ääniä mahdollistamalla tavalla ja sitten miettiä, että miten se olisi mahdollista. Et mä en usko, että me voidaan tätä ratkaista pelkästään niin kuin puhumalla rahasta tai jaksamisesta. Ja sitten lisäksi aihesidonnaisesti, tää niinku, että jos puhutaan tämmöisestä sellaisista niinku keskusteluista, jossa ollaan niinku rakennekriittisiä ja aktivistisia, vähemmistöoikeudet esimerkiksi, ja jotka on niinku mahdollisesti todellakin konfliktiherkkiä ja aiheuttaa koviakin reaktioita, niin ne yleensä niin kuin edellyttää sellaista niin kuin kollektiivia yhteistyötä, sellaista turvaverkostoa, kun taas kriitikko usein on se yksilöhahmo. Ja toivoisikin, että kritiikin kentällä olisi enemmän sellaista niin kuin kollektiivista niin kuin turvaverkkoa, mutta yhteistyötä ja tällaista, että jotenkin haluaisi haastaa sitä sellaista yksilökeskeistä lajia, koska niin kuin, en mä usko sellaiseen. Joo, tässä olikin esillä jo tämä esimerkiksi monimuotoisuuden kysymys, joka tuli nyt tavallaan teidän molempien puheenvuorosta, että nyt on varmaan hyvä täsmentää, että se mitä me monimuotoisuudella tässä tarkoitetaan, tai mitä mä ainakin ajattelen, että kritiikki näkyy -hankkeessa tarkoitetaan, niin yksinkertaisesti sitä, että kriitikkona voisi ihminen toimia maalla ja kaupungissa, voisi kirjoittaa päivälehtiin ja sitten voisi mahdollista kirjoittaa myös esimerkiksi kulttuurilehtiin, kun tässä kulttilavalla ollaan. Heitä voi olla eri ikäisiä erilaisissa sosioekonomisissa asemissa. Kriitikoilla voi olla erilaisia näkemyksiä ja lisäksi on tärkeää, että kritiikkiä tehdään erityyppisistä yhteiskunnallisista positioista, joihin liittyy esimerkiksi ihon väri, sukupuoli, seksuaalisuus tai etnisyys. Ja monimuotoisuus on tavallaan semmoinen niin kuin valtava kokonaisuus, joka mahdollistaa eri paikoissa yhteiskunnassa ja myös maantieteellisesti sen, että kriitikkona voi ylipäätään toimia. Mutta ja sitten sanoisin vielä, että mun mielestä sitä monimuotoisuutta ehkä onkin olemassa paljon enemmän kuin mitä niin kuin julkisessa kritiikissä usein annetaan ymmärtää. Mitä sä, Anu, ajattelet, pystyykö sosiaalisen median rakenteet tukemaan monimuotoisuuden esiintuloa myös kritiikissä paremmin? Mä en siis nyt väitä, että monimuotoisuutta ei olisi, vaan sitä, että se ehkä välittyy huonosti, koska kritiikki nähdään institutionaalisesti. Niin no varmaan keskeinen kysymys siihen kritiikin välittymiseen. Siis periaatteessahan sosiaalisen median alustat, niissä on niinku tavallaan se lupaus siitä, että ne on niinku jakoalustoja, jotka periaatteessa voi nostaa pienen suuren rinnalle. Pienestä voi tulla suurta ja suuresta voi tulla pientä, että se tavallaan se on niinku tämä on niinku tavallaan lupaus ja sitten on erilaisia mekanismeja niinku aihetunnisteet monissa sosiaalisissa medioissa ja tavallaan tällaiset niinku portaalit jotka pystyy lisäämään näkyvyyttä sellaiselle, joka jossakin muussa medialogiikassa ei näy, joka ei ole sitten taas niin kuin tämmöisen kaupallisen median tai jotenkin, no meillä julkinen palvelu ei tuota kritiikkiä, mutta että siis ettei näy tavallaan muilla media-alustoilla. Mutta sittenhän siinä tullaan tähän maksumuurikysymykseen, että yleensä kritiikki on maksullista sisältöä, jolloin sen jaettavuus, se ei niin kuin toimi. Ja tavallaan se on niin kuin varmaan se yksi iso kysymys ikään kuin siinä, että varmaan kaikissa mediataloissa oli ne pieniä tai isoja, jos ajatellaan niin kuin
tällaisia vakiintuneita mediatoimijoita, niin seurataan niin kuin niitä digilukijamääriä ja digijakoja ihan niin kuin kaikessa muussakin. Ja silloin niin kuin se, nämä logiikat niin kuin toimii tavallaan sitä niin kuin jotenkin, jos ajatellaan, että meillä on tämmöinen joku tori-fantasia, joka voisi tapahtua näillä kansainvälisillä globaalisti omistetuilla sosiaalisen median alustoilla, niin on sellaisia voimia, jotka toimii sitä logiikkaa vastaan. Sitten tietysti se, että sosiaalisen median alustoilla niin kuin voimakas tekijä on huomiotalous. Eli tavallaan se, että se on niin kuin aika ennustettavaa, että mitkä asiat lähtee lentoon. Mistä tulee kritiikkiä? Se liittyy teemoihin. Se liittyy, että on olemassa joku kulttuurisotakehys. Niin kun sitä ruokitaan, niin kyllä se sotakin jatkuu. Että se on ihan selvää. Eli tavallaan otsikoinnille ja aiheille ja teemoilla sitten niin kuin tavallaan voi etukäteen aika usein arvata, että mistä jotakin syntyy. Että sen niin kuin tavallaan sen huomiotalouskehyksen rikkominen, niin se mä ajattelen, että se on aika niin kuin iso haaste. Mä en tiedä, vastasinko mä sun kysymykseen. Mä yritin eri tavoin miettiä sitä monimuotoisuutta, koska mä ajattelen, että se on ihan olennaista tässä. Joo, kyllä. Kiitos vastausta. Mulla on teille vielä, meillä on ihan pari minuuttia aikaa, nopeat loppukevennysbonuskysymykset. Mia, minkälaista kritiikkiä sä haluaisit kirjoittaa? Vastaa erittäin lyhyesti. Monimuotoista, eli erilaisia juttutyyppejä, aina nopeasta kritiikistä esseisiin. Ja siis mun praktiikkaan kuuluu se, että mä myöskin kirjoitan sitten niin kuin näistä, mitä mä aktiivisemmin seuraan tutkimusta. Anu, minkälaista kritiikkiä sä haluaisit lukea? Nopea vastaus. Sellaista, joka saa mut tarttumaan johonkin sellaiseen, mitä mä en olisi muuten tehnyt. Että se on musta aina isoin juttu, että mä jollakin tavalla se teksti on niin ikään kuin puhutteleva ja vakuuttava, että mä kiinnostun jostain, mistä mä en arvannut kiinnostuvan, niin se 50-selle on tosi tärkeää. Mahtavaa. Kiitoksia Anu Koivunen ja kiitoksia Mia Hannula. Ja tämän Mia artikkelin pääsee tosiaan lukemaan osoitteessa kritiikkinäkyy.fi. Se sieltä aika nopeasti pomppaa näkyville tuosta osoitteesta. Kiitoksia.